sä ootkin täällä vielä. Hyvä. Nimittäin paikka on sun. Sä haluut varmaan ulos firmasta ja rattakas. En. Syytä vaan ittees, kun mä nyt rakentelen mielessäsi tollasia pilvilinnoja. Miten sä kehtaat kohdella ihmisiä näin? Sä et varmaan teke sitä ihan hyvää hyvyyttä. Sä saat kaiken kunnian. C-More alkuperäissarja Rantabaari. Maanantaista perjantaihin 3:00 MTV Katsomossa ja MTV Subilla. Katso kaikki kaudet C-Moressa.